Moikka ja tervetuloa Pohjois-Norjaan. Heinäkuu on ollut, heinäkuu on mennyt, elokuu on täällä ja näin ollen on aika käydä läpi taas kuukauden lempparit. Ja koska heinäkuussa tuli ihan super vähän mitään suosikkiasioita, joita jakaa tälleen videomuodossa. Ja koska mä oon tällä hetkellä tämmöisessä paikassa, niin kuin halleluja, kattokaa näitä maisemia Pohjois-Norjassa, niin mä ajattelin, että voitaisiin yhdistää tälle videolle myös tämmönen pieni life update-osio, sanotaanko se edes niin. Kuitenkin osio, jossa mä voisin vähän kertoa siitä, mitä mun elämässä on tapahtumassa, miksi mä oon täällä, mitä mä oon tekemässä. Joten eikä let's go lähteä katsomaan, mitä mun elämään kuuluu ja mitkä oli mun viime kuun suosikkiasiat. Lähdetään liikkeelle mun elämästä ja siitä, minkä takia mä oon täällä. Ja mulla on tällä hetkellä käynnissä kesäloma. Mä oon ollut koko kesän kesätöissä ja nyt mulla on kesäloma mun kesätöistä. Olipa oudossa sanottu kesäloma kesätöistä, mutta olen siis lomalla, mikä on niin kuin halleluja, ihanaa, koska mun kesä on ollut todella täynnä. Mä oon tehnyt täyttä vuoroa tuolla kesätöissä. Mä oon tehnyt tosi paljon kuvauskeikkaa ja kuvauksia. Sitten samalla mä oon tehnyt näitä videoita, blogia, niin kuin somea. Ja mulla on ollut todella aikataulutettu elämä. Ja voi sanoa, että ei ole niin kuin hirveästi tullut lomailtua. Ja nyt kun mulla alkoi kesäloma töistä, 2,5 viikon kesäloma, niin mä päätin, että mun on pakko päästä irti mun arjesta. Mun on pakko päästä irti mun aikatauluista. Mun on vaan pakko päästä irti aivan kaikesta. Ja niin mä sit pakkasin autoa mun tavarat ja lähdin yksin ajamaan. Ilman aikatauluja, ilman päämäärää. Haaveena se, että mä tuun pääsemään Norjaan. Ja niin mä pääsin, niin kun oikeesti täällä ollaan ja nämä maisemat on niin tajuttoman makeita. Ja toinen tiedossa ollut asia oli se, että 2,5 viikon päästä on seuraava työvuoro. Ja näillä mentiin. Mitään muuta mä en ollut sitten päättänyt, mitään muuta mä en halunnut sitten päättää. Ja niin mä lähdin autolla ajamaan, suunnittelin mun reittiä matkalla, nukuin autossa. Siis kelatkaa, minä, joka on niin, kuin niin kaupunkilainen kuin olla ja voi ja tykkää mukavuuksista ja halleluja kaikesta, niin mä oon nukkunut autossa, se on ollut ihan super siistiä, mun on pakko myöntää, se on ollut oikeesti siistiä, on ollut siisti nukkua autossa, se on ollut semmonen kunnon elämys, ja on oikeesti niinku tykännyt siitä, plus että siellä on nukkunut aika hyvin, niin on nukkunut autossa, matkannut Suomessa, nyt Norjassa, tästä mun matka jatkuu Ruotsiin, ja parasta on ollut se, että mä oon niinku oikeesti päässyt irti kaikesta, kaikista niistä aikatauluista ja stressistä ja kaikesta, ja on ollut niinku mä oon vaan niin kuin nauttinut tästä olostani täällä. Ja se on ollut ihanaa. Siinä oli pikaisesti kerrottuna se, mitä mun elämään tällä hetkellä kuuluu, minkä takia mä oon täällä. Ja nyt on aika siirtyä niihin harvoihin valittuihin suosikkiasioihin. Ensimmäinen suosikkiasia löytyy tästä, eli Inka Marjat. Ja mä en oo itse ostanut tätä pussia. Mä oon saanut tän. Ja nää tuli mun synttärikakkuun. Mä tein mun synttäreille raakakakun, niin kuin halleluja, se oli hyvää. Siitä löytyy reseptiä mun blogista. Mutta ne oli siihen tarkoitettu ja mä en ollut ikinä ennen maistanut näitä. Ja halleluja, nää on hyviä. Siis mä en osaa oikein kuvailla tätä makua. Muuta kuin, että tykkään ihan älyttömästi. Ei varmasti ole kaikkien mieleen, mutta itse tykkään. Ja nää näyttää vähän tämmöseltä niin kuin valtavan kokoiselta rusinalta. Ja tää maku on jotenkin tosi outo, koska tää on tosi kirpeä ja hapan. Ja sit täällä on vähän niinku semmoista makeutta ja tosi oudon makuinen, mutta tykkään. Ja näitä on tullut syötyä nyt tällä reissulla aika huolella. Melkein tää koko pussillinen, koska sen kakkuun ei ihan hirveästi näitä mennyt. Toisena mä haluan nostaa kaikki erilaiset kuvausprojektit ja kuvaukseen liittyvät jutut, jotka sisältyi heinäkuuhun. Sillä heinäkuu oli aika crazy kameran ja kuvauksen suhteen. Se alkoi sillä, että mä olin kuvaamassa yhdet häät. Oli ihan uskomatonta, oli hauska päästä kuvaamaan häät, vaikka olinkin vähän kipeänä. Se oli jotenkin tosi kiva päivä. Ja sitten heinäkuun loppupuolella, niin minä, Jere Viinikainen, olin Helsinki Fashion Weekillä virallisena valokuvaajana. Niin kun halleluja, oli aivan crazy, oli tosi rankat päivät, mutta tosi antoisat päivät, sai ihan tajuttoman makeita kuvia. Ja yleensä ottaen oli kiva päästä oikeesti niin kun näkemään, millaista toi maailma on, niin tälleen niin kuin kuvaajan näkökulmasta. Se oli todella jees. Ja sitten tähän Helsinki Fashion Weekiin liittyen myös ehkä koko viime kuun niin kuin kohokohta. Nimittäin se, että mun ensimmäiset kansainväliset valokuvat julkaistiin. Niin kuin
Mitä hittoa? Eli tosiaan Etelä-Afrikan Glamour julkaisi mun kuvia niitten niin kuin nettilehdessä. Ja se oli jotenkin tosi crazy. Ei mun kuvia ennen julkaistu missään ulkomailla. Ja nyt mä oon niinku Glamourissa. Ja se oli niin siisti oikeesti niinku halleluja. Se tuntui hyvältä. Niinku se tuntui oikeesti siltä, että ehkä tästä kuvauksesta tulee vielä jotain suurta. Sit viime kuun musalemppareihin ja viime kuun ehdota musalemppari löytyy tosta. Ja nimi on Kangastuksi, artistina DEM...Maikki. En tiedä kenen tää, niinku kenen levyllä tää sit on, mutta halleluja mikä biisi ja varsinkin se sanotus niinku on tykännyt ihan älyttömästi, sitä on tullut kuunneltu ihan super paljon. Sit vikana tietysti ne mun perinteiset sarjasuositukset ja Netflixistä löysin vihdoin viimein nyt katsottavaksi American Horror Storyn uusimman kauden ja halleluja se on hyvä, mä oon ehkä jossain puolivälissä vasta, en oo vielä kokonaan päässyt katsomaan, mutta tykkään siitä ihan älyttömästi, nousee ehdottomasti yhdeks niinku suosikkikaudeksi jo nytten, mikä on oikeasti aika jees, ja sitä voin ehdottomasti suositella. Siinä oli kaikki viime kuun suosikit ja tämmönen pieni life update mun elämästä, siitä mitä siinä on tällä hetkellä tapahtumassa. Ja mä jatkan täällä Norjassa mun elämääni näiden maisemien ihastelua. Tänään on aika suunnata vielä Ruotsin puolelle. Ja sitten ei kai enää muuta kuin, että kiitos, että katsot videon. Muistakaa heittää taas peukkoja, jos tykkäsitte. Tilatkaa kanavaa, jos olette vielä tilannut. Ja alhaalla löytyy kommenttiboksia. Jatketaan hei siellä keskustelua. Ja kertokaa samalla, mitä tykkäätte tämän kerran niin kuin tästä backgroundista. Mun mielestä aika 5/5. Ja me nähdään ensi videossa. Sosiaasti, moi!